niin minä kerron minun ystävistäni ja itsestäni. Tämä tässä reunalla, niin se olen minä. Ja minun sukunimeni on myös Lavada. Joo. Ja tämä, jonka päällä minä seison, tuo, joka näin. Niin se siis. Siis se on minun ystäväni, jonka nimi saa olla nyt. Adam. Joo. Se tuli kyllä siitä Adam Lambertista. Ei, se on Adam. Ei voi olla Adam. Ei mun yksiluokkalainen Adam. Joo, mun luokkalainen on Adam. Tai on. Siis tonne. Okei, palataan tohon tyyppiin myöhemmin. Hetkinen! Mäkin tulee. Voi kamala. Okei. Siis tämä minun sivullani on poika blondi. Hän on niinku tälleen. Hän saa olla Jaakko ja hänen nimensä on Bosti. Jaakko Bosti. Ja Demi Lovato. Ja minun takana on. Minun takanani on sellainen henkilö. Janne. Joo. Janne. Minun takani on Janne. Hänen sukunimi on myös. Black. Janne Black on siinä. David Diamondpala. Janne Black. Ja Jaakko Astman. Joo, Astman. Joo, Jaakko Astman. Joo. Älä petystä, tää ei ole vielä mitään videota, tää vaan esittelen niinku silleen. Mun ystävieni ja minun esittelen. Mutta pian sä näis lisää ystäviä mun uusissa jaksoissa. Mä olin kuulei. Sitten mä oon tälleen sepei. Näin. Ja sit on niinku hauskaa. Ja joskus tämmöistä se ihkui. Joo, mä oon diiva. Aha. Mitä siellä menee? Joo, mä oon diiva. Joo, mä oon diiva. Joo. Ja siis jotkut on myös tällaisia. Kuka toi on? Eli tavallisia vähän niinku tämmöistä. Tää on siis Sepe. Katun nimi on. Moi. Silleen. Tähän min. Mä kaikki näitä diivoja. Kaikki silleen ihania. Moi. Älä pety. Seuraava jakso on siis Demi Lovato ja Kamut Helsingissä. Osa 2. Ei kun osa 1 siis. Osa Demi Lovato ja Kamut Helsingissä. Osa